Sanoitko sä sun nimeä ja mitä pelipaikkaa sä pelaat ja missä joukkueessa on? Muttila on se Esa ja pelaa Helsingin Wolverines, siis hyökkäyksellinen. Ja... Mitäs sä oot tullut tänne tänään tekemään? Luottaa verta. No, kumpi on rankepaduun, niin veren luovutus vai jenkkifudis? Kyllä se jenkkifudissa. Minkä takia? Siinä joutuu jopa ajattelemaan. Miten sä innostut jenkkifudiksesta? Nuorempana halusin kokeilla sitä ja ulkomailla sitten tuli palattua eka kertaa ja jäin sitten koukkuun ihan saman tien. Kenellä sä suosittelisit lajia? Nuorille, ihan 9 vuodesta ylöspäin, sekä tytöille ja pojille. No, sanoit, että sä pelaat linjamiestä, niin mitä? Kerro vähän sun pelipaikasta. No, mä oon siinä linjan päässä ja mä yritän estää, kun kaverit juoksee päin, että ne ei pääse taklaista pallon kantaa.